Joo, kiitos Isä Herra Jeesuksen nimessä. Armahda, auta meitä. Isä, me saadaan rukoilla Herra Jeesuksen nimessä, että me saadaan ylistää ja kiittää Herra Jeesuksen nimessä Jeesuksen verta ja pelastusta, sovitusta, lunastusta, Jumalan ihmeellistä armoa, pelastuksen ihanuutta ja armoa Herrassa Jeesuksessa. Armahda, että me ymmärretään, että se on pelastukseksi, syntien sovitukseksi ja pyhitykseksi, pyhityselämäksi. Se on kaikki. Herra Jeesuksen veri aloittaa pelastuksen, ylläpitää pelastusta ja vie meidät lopulta perille taivaan Jumalan kuningaskuntaa. Kiitos Isä Herra Jeesuksen nimessä, armahda meitä ja auta meitä. Isä, ja sä näet tämän ajan, kuinka vaikea aika on, ja tämä aika menee pahemmaksi, niin kuin sä sanot, että monet tulee luopumaan uskosta, ja se tulee tapahtumaan monella tavalla, niin armahda, auta meitä, että me ei luovuttaisi uskosta, me rakastuttaisiin ja juuruttaisi syvemmin Herraa Jeesukseen. Armahda ja auta Isä Herra Jeesuksen nimessä, ja anna meille pitkämielisyyttä, kärsivyyttä, armahtavaisuutta, rakkautta toinen toisemme kohtaan. Myös sellaisiakin kohtaa, jotka voi olla hyvinkin inhottavia, ilkeitä ja toimia vähän ilkeällä tavalla meitä kohtaan. Ja niitä kohtaa, jotka on selkeitä eksyttäjiä ja kaikkia jumalattomia ihmisiä kohtaan, jotka elää pahuuden synneessä. Anna meille kumminkin lähimmäisen rakkautta heitä kohtaan, koska vain lähimmäisen rakkauden kautta voidaan viedä todellista, aitoa, Raamatun evankeliumia. Ja vain lähimmäisen rakkauden kautta, jonka pyhenkin vaikuttaa, voidaan rakentua ja ihminen uskovainen, joka on pois väärässä suunnassa, vaan sen kautta hän voi ojentautua rakkauden totuudessa. Armahda meitä ymmärtämään näitä asioita ja avaa minulle sinun sanasi ja armahda, että voisin vähimmässä määrin puhua sitä tänään niin kuin sinä haluat. Isä, oikein Herra Jeesuksen nimessä armahda ja auta, Isä. Herra Jeesuksen nimessä armahda minua, auta meitä. Armahda, Isä, Herra Jeesuksen nimessä. Aamen. Tätä voisi jatkaa, tätä armahda ja armahda. Mutta mennään nyt eteenpäin. Eli Jumalan tuomio velensä panettelijalle. Ja tässä kuvassa näet miehen. Mä nyt oon ottanut vaan, tuolla on semmoisia ilmaisia kuvapankkeja. Sitten mä oon vähän duunannut niitä ja laittanut siihen kaikkea kuvan käsittelyohjelmalla. Mutta sä näet miehen, joka osoittaa sormella hyvin vihaisesti. Syyttää. Tämmöiset panettelija toimii niin kuin tälleen. Ja sitten sä näet täällä suun, joka on auki. Ja tässä näkyy. Mä laitoin tähän tällaisen käärmeen pään, joka on ihan oikea kuva. Upotin sen tähän kieleen. Käärmeen pää, joka on auki ja tuolla hampaat näkyy, kun se iskee ja sähisee ja sihisee. Elikkä panettelija toimii ei Jumalan hengessä, vaan sieluvilsen hengessä, valheen hengessä. Ja tämä on tosi paha asia ja me ollaan tässä ajassa, mä sain tämän voimakkaasti sydämelle, me ollaan sellaisessa ajassa, jossa monet ihmiset tai sanotaan monet uskovaiset on panettelijoita. Ja panettelijaa täytyy lyhkäisesti ennen kuin käydään Raamatusta läpi, niin sanon, että panettelija on sellainen, joka valehtelee ja vääristelee toisesta jotakin. Se on panettelija. Hän valehtelee ja vääristelee veljestään, sisarestaan. Ja tänä päivänä sä näet, että uskovat on tällaisia. Ei sun tarvi olla, kun sä oot jossakin kirkkokunnan sisällä tai ulkopuolisessa ryhmässä, tai missä tahansa sä oot, sä näet tätä, tai somessa, jos sä oot jossakin, missä on uskovia, niin sä näet tämän, että valtava niin kuin panettelu ja vääristely tapahtuu. Mutta monet uskovat ei ymmärrä sitä, että Jumalan tuomio on aina valheelle, vääryydelle. Raamattu sanoo, että Jumala tuomitsee tällaiset panettelijat. Ja tuossa aluksi, niin kun tämä nauhoitus lähti käyntiin, niin sanon uudestaan, että me ei ymmärretä uskovina yhtä asiaa, että Raamattu puhuu, Paavali opettaa pyhässä hengessä, Raamattu opettaa toisin sanoen, että me jokainen uskovina joudutaan Kristuksen tuomioistuimen eteen. Ja siellä Kristuksen tuomioistuimen edessä ei ole mitään viimeistä tuomiota kenellekään, eikä kadotusta. Se ei ole viimeinen tuomio, eikä se kadotuksen julistaminen. Se on eri asia. Mutta tämä Kristuksen tuomioistuin on sellainen paikka, mistä Raamattu sanoo, että kun me tullaan sinne, niin kaikki, jotka tulee uskovina, pelastuu Kristuksen tuomioistuimen eteen, kun tullaan. Ja ne on kaikki Jumalan armosta pelastuneita. Mutta siellä sanoo Raamattu, että ne, jotka tulee uskovat pelastuneet Kristuksen tuomioistuimen eteen, ne tulee sinne sitä varten, että mitä me ollaan tässä ajassa ruumissa tehty, hyvä tai paha. Niin me käydään niitä asioita läpi.
Toisin sanoen, toistan vielä sen, mitä sanoin tuossa alussa. Eli siellä Kristuksen tuomioistuimeen ei tule ketään täydellistä uskovaa. Jokainen saa kuulla jotakin asioita, jotka ei mennyt ihan niin kuin putkeen, ihan niin kuin oikein. Eli lyhkäisesti sanon sen, että siellä Kristuksen tuomioistuimessa, kun tulee uskovaiset sisaret ja veljet, niin siellä käydään läpi niitä asioita varsinkin varmasti, myös näitä hyviäkin asioita, että hyvä uskollinen palvelija, olet ollut siinä uskollinen ja toiminut hyvin ja tälleen. Mutta sitten myös sellaisia asioita, jotka me ollaan ymmärretty väärin tai opetettu väärin tai me ollaan toimittu jollakin tavalla väärin, niin ne otetaan siellä kiinni ja ne näytetään niin kuin meille. Ja ihan sen takia, koska kun me mennään sitten Jumalan kuningaskuntaan ja sinne kirkkauteen, niin sinne ei mene mikään tämän maailman valhe, väärä, synti, ajatusoppi. Kaikki purataan pois. Sen takia on se Kristuksen tuomioistuin pelastuneille Jumalan armosta. Ja nyt ennen kuin lähdetään tätä Raamattua tutkimaan ja katsoa näitä Raamatun kohtia, niin näyttää siltä, että suurin osa uskovista elää kuin pellossa, panetelle vääryydessä. Niillä ei ole ollenkaan sellaista näkökykyä, että he joutuisivat tilille tekemisistä. He hokee vaan sitä, että me ollaan armosta pelastettu. Ei tässä ole mitään hätää. Mutta he ei ymmärrä eikä näe sitä, että me jokainen joudutaan Kristuksen tuomioistuimen eteen. Mä puhuin siitä viime opetuksessa voimakkaasti, niin mä en sitä nyt yksityiskohtaisemmin enemmän puhu. Mutta mennään tästä eteenpäin. Mä otan sen Raamatun opetuksen tuolta esille. Mennään tämmöinen kuin Jeremia 5. Käydään Raamattua vanhasta ja uudesta testamentista. Jeremia 5. Sanotaan Israelin kansasta. Sanotaan, että he on hyvin ruokittuja. Tarkoittaa, että heillä on ollut hyvä huolenpito. Jumala on pitänyt heistä hyvää huolta. Ja he on saanut sillä tavalla elää yltäkylästä elämää. Mutta sanotaan, että he on kuin äleitä oriita, missä he hirnuu ja missä he niin kuin himoitsee lähimmäisen vaimoa. Elikkä siellä himoitaa, hirnutaan, himoitaa lähimmäisen vaimoa. Ja voi olla vaikka lähimmäisen veljeäkin. Ja tämä oli Israelin kansalle tämä niin kuin opetus. Ja kohta me katsotaan sitä, että me Uuden liiton kansa ei hirveän paljon poiketa näissä asioissa, mitä Jumala antoi sitten Israelin kansalle vanhan liiton aikana sanoa, että miten he toimi väärällä tavalla. Niin me toimitaan ikävä kyllä myös Uuden liiton ajassa hyvin paljon samalla tavalla. Ei kaikki uskovat, mutta liian monet. Ja sitten kun he toimii tällaista, että he elää tällaisissa seksuaalisynneissä, eli he rikkoo avioliitot ja sitten haureudessa perustaa oman liiton. Niin tässä Herra sanoi, enkä minä tällaista rankaisisi, sanoo Herra, eikä minun sieluni kostaisi tämänkaltaiselle kansalle. Ja nyt kun me ajatellaan tätä aikaa, niin me nähdään, että Jumalan kuningaskunnan työssä niin sanotusti kiertää ja on paljon miehiä ja naisia, jotka on selkeästi tehnyt haureuden ja perustanut haureellisen avioliiton suhteen. Ja mitä Jumala sanoo, enkö minä tällaisista rankaisisi? Eikö minun sieluni kostaisi tämänkaltaiselle kansalle, eli niille, jotka tekee tämänkaltaisia elää näissä seksuaalisynneissä. Ja nyt kun tässä puhutaan Herran kostamisesta, niin se pitää irrottaa kokonaan siitä kostokäsitteestä, miten me ihmisinä ymmärretään kosto. Se pitää irrottaa niin kuin siitä, että Jumala tuomitsee tietenkin ne ihmiset ja tuo oman rangaistuksensa niille, jotka toimii väärin. Ja tämä on ihmeellistä aikaa, että tämä vaan lisääntyy tällainen haureellisuus seurakunnan keskellä. Avioliitot menee rikki ja sitten perustetaan uusia avioliittoja haureiden pohjalle. Toki on sellaisiakin asioita, jotka on Jumalan tahdossa, että jos vaikka aviopuoliso kuolee ja niin edespäin, niin sillä on ihan selvä asia. Mutta on liikaa tällaista, niin kuin että missä haureuden himoissa rikotaan avioliitot ja sitten tehdään haureellisia syntejä ja mennään uusiin liittoihin. Ja sitten sanotaan tässä Raamatussa näin, että profeetat ovat pelkkää tuulta. Tuuli on sellainen niin kuin näkymätön, joka liikkuu ja menee. Johonkaan et voi tarttua, etkä ottaa kiinni. Tuuli on vähän niin kuin sellainen, se on kuin ilmaa, tyhjää ilmaa menee sinne tänne. Ja sitten Herra, joka puhuu, ei ole heissä.
Eli se Herra, joka todellisesti puhuu oikeasti, niin se ei ole sellaisissa profeetoissa, jotka on tällaisia vääriä profeettoja ja puhuu oman sydämensä näkyjä, jopa vihollisen antamia näkyjä ilmestyksiä. Ja sitten Raamattu sanoo, sen tähden sanoo Herra Jumala Sebaot näin, koska te tällaisia olette puhuneet, niin katso, minä teen sanani sinun suussasi tuleksi ja tämän kansan polttopuiksi ja se kuluttaa teidät. Toisin sanoen Jumala sanoo, että jos ei tule parannusta, niin se matkan päämäärä ei olekaan siellä iankaikkisuudessa Jumalan kanssa, vaan siellä iankaikkisessa kadotuksessa. Ja me katsotaan kohta, että mitä tässä niin kuin vanhan liiton aikana puhuu, niin Jeesus puhuu näistä samoista asioista. Ja antaa samanlaisen tuomio, jumalallisen tuomio. Mutta mennään siihen vähän myöhemmin. Ja sitten Raamatussa sanotaan näin. Kuulkaa te tyhmä ja ymmärtämätön kansa, te joilla on silmät, mutta ette näe, joilla on korvat, mutta ette kuule. Nyt täytyy taas ajatella sitä, että kun Jumala käyttää sanaa tyhmä kansastaan, se täytyy irrottaa meidän ihmisten tyhmä käsitteestä. Miten me ajatellaan sitä? Mutta tämä sana on niin voimakas, että se kuvaa sitä, että miten Jumala ajattelee niitä ihmisiä, joille on uskottu lupaukset, opetukset, kaikki kallisarvoiset asiat, mitä Jumala on antanut. Niin sitten ihmiset hylkää ne ja lähtee lihan himoissa sitten epäjumalan palvelukseen ja kaikennäköisiin synteihin. Jumala ajattelee näin. Jolla on silmät, ei silti näe. Jolla on korvat, ei silti kuule sitä, mitä Jumala opettaa. Ja nyt kun sä katot tätä aikaa, missä me eletään, niin ei ole mikään muuttunut tässä suhteessa, miten Jumala joutuu puhumaan kansalleen. Samalla tavalla ikävä kyllä enemmistö tänä päivänä menee väärään suuntaan, monella tavalla. Tämä on vaan yksi semmoinen esimerkki, mikä tässä alussa tuli, tämä haureuden hengen seksuaalisynnit. Niitä on paljon monenlaisia muita uskonnollisia perinteitä ja sitten äärikarismaattisuuden valheet ja osallistuminen sitten valhehenkiin ja kaikkea tällaista ja monennäköisiä asioita. Ylpeyttä, anteeksi antamattomuutta. Kaikella tavalla löytyy sitten tässä ajassa Jumalan kansasta, josta pitäisi parannus tehdä. Ja sitten sanoo näin, Herra, ettekö pelkää minua, sanoo Herra. Tällä tarkoitetaan tällä pelolla sitä, että kun puhutaan Herran pelosta, että se on viisauden alku, niin tämä Herran pelko sana hebreaksi tarkoittaa enemminkin kunnioittamista. Ei sellaista, että sä menet tälle ja pelkäät, että voi nyt tulee selkäsauna. Vaan sitä, että sä sydämessäsi kunnioitat, palvot ja rakastat Jumalaa. Ja sitten mennään eteenpäin tässä. Tällä kansalla on uppiniskainen ja tottelematon sydän. He ovat poikenneet ja menneet pois. Elikkä se, mitä Jumala sanoo uppiniskaisuudesta, tottelemattomuudesta vanhan liiton aikana, vanhan liiton kansalle, niin me joudutaan ikävä kyllä näkemään, että se on tänä päivänä sama asia. Uuden liiton, Jumalan kansan keskuudessa. Ja sitten tässä sanotaan, että joka antaa sateen, syyssateen, kevätsateen ajallansa ja säilyttää meille elonkorjuun määräviikot ja antaa sitten runsaan hyvän sadon, mistä sitten kansa voi nauttia ja sitten ravita itseään. Mä ihan lyhkäisesti otan tänne, ettei tule liikaa, mutta joskus ehkä pitäisi puhua siitä. Mutta mä nyt oikein alleviivaan, mä näytän tässä kädellä teille, jotka olette paikalla. Kun tässä puhutaan syyssateesta ja kevätsateesta, että ne tulee ajallansa, niin Raamattu puhuu tästä syyssateesta ja kevätsateesta monessa kohtaa. Muun muassa helluntaipäivänä puhuttiin sitten tästä syyssateesta ja kevätsateesta, että se oli sitä, kun henki vuodatettiin. Me otetaan ihan lyhkäinen opetus tähän. Tämä ehkä pitäisi joskus puhua kunnolla ja keskittyy vaan tähän, koska tämä olisi iso laaja opetus. Mutta käydään lyhkäisesti läpi se. Tämä syyssade, kevätsade, joka on liitetty helluntaihin ja hengenvuodatukseen, ja yleisesti myös hengenvuodatukseen. Niin tiedätkö mitä, kun sä katot Raamattua, niin Jumala on luvannut sen vain lihansa puolesta juutalaiselle, israelilaiselle, ei kenellekään muulle. Ja syyssade oli se, kun helluntaipäivä tuli, niin silloin vain juutalaisia tuli uskoa helluntaina. Ja vähän sen jälkeen sitten Samariassa, apostolien teot 10. luku, tuli pakanoita uskoa, hengenvuodatus tuli pakanoille. Eli se on myös meille, mutta juutalaiselle ensin ja sitten vasta niin kuin meille. Ja sitten tämä kevätsade on mielenkiintoinen.
Otan ihan lyhkäisestä asian esille. Tämä syyssade oikeasti. Nämä on oikeita asioita, mitä tapahtuu, ja sitten siinä on hengellinen esikuva. Syyssade on sellainen, että syksyllä on maa vähän kovaa, tulee vähän sadetta, ja sieltä tulee semmoinen varhaissato, pieni sato ja vähän. Ja sitten tulee kevät, maa alkaa pehmetä, ja tulee sateet, ja tiedät, mitä tapahtuu. Silloin kevät sateen aikana tulee koko sato, pääsato. Valtavan iso sato. Kauniita iso sato hedelmiä, mitä vilja, mitä sieltä tulee. Upea sato. Nyt kun Raamattu opettaa tästä syyssä kevässä, niin vielä lyhkäisesti sanon sen tässä valossa. Syyssade oli se, kun juutalaisia lihansa puolesta tuli uskoa helluntaipäivänä. Noin 120, paljon niitä oli siellä. Hyvin pieni määrä, niin kuin Raamattu opettaa. Tässä näet ihmeellistä Jumalan niin kuin esikuvallisuutta, opetusta, joka ottaa tästä arkielämästä ja asioista, mitä Jumala on sanonut. Ja sitten kevätsade, mikä se on? Kevätsade on se, kun päivien lopulla kolmas osa, joka jää jäljelle Israelin kansasta. Se koko kansa, muut on sitten hävitetty. Ja on kolmas osa jää jäljelle. Niin ne tulee kokonaisuudessaan uskomaan Herraa Jeesukseen enemmän kuin helluntaipäivänä. Ja se on se pääsato. Ja näin tämä syyssade ja kevätsade, niin se on vain juutalaisille ja israelisille lihansa puolesta niin kuin luvattu. Ja toki me saadaan siinä välissä sitten tulla uskoon ja saadaan osallisia olla siinä. Mutta nyt kun tämä syyssade ja kevätsade oppi, lyhkäiset sanon, mennään kohti eteenpäin. Se on irrotettu asia yhteydestä, eikä ymmärretä sitä, että kelle se on luvattu, kelle se on tarkoitettu. Ja nyt tämä syys- ja kevätsade oppi on tullut sellaiseksi, the latter rain movement, tällainen amerikkalainen vai onko se englantilainen tai sieltä jostakin, niin tällainen oppi on se, että tulee lopun aikana tämmöinen syys- ja kevätsade maailmanlainen herätys. Koko maailma tulee uskoon, kuninkaat kaikki kääntyy uskoon. Se on väärä opetus, koska Raamattu ei opeta sitä, että lopun aikana koko maailma kääntyy uskomaan Jeesukseen. Mutta tiedätkö, mikä on tämän opetuksen takana? Ihan lyhkäisesti mennään kohta tähän itse aiheeseen. Koen, että tämä pitää nyt tulla, kun se asetettiin sydämelle. Näitä ei etukäteen voi valmistella. Mutta se, että kun ne opettaa, että tulee tämmöinen maailmanlaajuinen herätys, niin itse asiassa sellainen tuleekin. Mutta se maailmanlaajuinen herätys on herääminen antikristusta palvomaan. Antikristus saa koko maailman uskomaan häneen, paitsi ei Jeesuksen opetuslapsia, niin kuin Raamattu niin kuin sanoo. Eli kun lähdetään irti Raamatun niin kuin opetuksen juurista, mennään vakavasti niin kuin väärään suuntaan. Tämä oli vain tämmöinen esimerkki, mutta ehkä tästä pitäisi joskus pitää semmoinen niin kuin tarkempi opetus, koska tämä on aika mielenkiintoinen tämä syys- ja kevätsade, miten se menee niin kuin oikeasti, siellä tulee tämä syys- ja kevätsade, ja mitä siellä tapahtuu. Ja sitten se Israelin kansan kautta tulee sillä tavalla tapahtuu. Ekaksi helluntana varhaissato vähän, ja sitten keväällä tulee se pääsato, kaunis pääsato sitten. Ja se menee tälleen Raamatussa, mutta mennään tästä eteenpäin. Teidän pahat tekonne käänsivät nämä pois. Eli he ei saanut sitä hedelmää, he ei saanut niitä satoja, he ei saanut sitä Jumalan huolenpitoa, minkä Jumala oli luvannut, koska he teki pahoja tekoja. Ja tarkoittaa sitä, että kun ihminen tulee uskomaan Jumalaa tuo Jumalan kanssa tekemisissä, ja sitten kun hän kääntyy syntiin ja pahuuteen, niin hän ei sieltä voi enää saada niitä Jumalan siunauksia huolenpitoja, vaan siellä pahuudessa vaikuttaa synti, saatana ja vääryys. Hän saa sitä mätää hedelmää sitten kokea. Ja teidän syntinne estivät teitä saamasta hyvää. Eli Raamattu opettaa selkeästi, vaikka tämä on vanha testamentti, me nähdään uudesta testamentista sama idea. Jos me eletään synnissä, vastustetaan Jumalaa, niin se estää meitä saamasta Jumalan hyviä lupauksia. Se estää meitä elämästä näkemästä Jumalan lupauksia käytännössä. Ja sitten tulee järkyttävää sanaa, mitä Jumala sanoo. Kattokaa, minun kansassani on jumalattomia. Raamattu opettaa, että Israelin kansa oli pappisvaltakunta, kuningaskunta. Se oli pyhitetty Jumalalle, se oli erotettu pakanoista, jotka oli jumalattomia, jumalattomuuden tilassa. Nyt Jumala sanoo, että Jumalan kansa on jumalattomia. Sen takia, koska he elää jumalattomuuden synneissä.
epäjumalan palveluksessa, haureudessa, kaiken näköisissä asioissa. He on kääntynyt pois Jumalasta, Jumalan totuudesta. Ja sitten tulee todella ikävä asia taas. Jumalattomuus, jumalattomuus. Mitä se vaikuttaa? He väijyvät niin kuin linnunpyytäjät kyykistyvät. He asettavat ansoja, pyydystävät ihmisiä. Oletko huomannut tässä ajassa tänä päivänä on sellaisia uskovia saarnaajia, sisaria ja veljiä. Niillä voi olla minkälainen palvelutehtävä tahansa. Kaikki ei ole saarnaajia eikä sananopettajia. Osa on, osa ei ole. Sisari ja veli, niin ties miten he toimii. He toimii tällä tavalla, että he väijyy. He on kuin linnun pyydystäjiä. He asettaa ansoja ja he pyydystää ihmisiä panettelulla, valheella, vääryydellä. Asettaa ihmisiä toinen toisiaan vastaan. Omaa kunniaa hakien. Ja kun he osoittaa toisen vikapääksi ja usein väärin perustein, että ei olekaan vikapää niihin syytteisiin, niin sen tarkoitus on vain omaa kunniaa, omaa häntään nostaa, näyttää omaa erinomaisuutta, joka tietenkään ei ole erinomaisuutta, vaan iljettävää syntiä Jumalan edessä. Ja sitten tässä sanotaan, että niin kuin häkki on täynnä lintuja, niin heidän huoneensa ovat petosta täynnä. Tällainen petollinen ihminen, joka panettelee ja väärällä tavalla sitten tuomitsee uskovia syyllisiksi synteihin, asioihin, mihinkä he ei ole syyllisiä, niin tällainen panettelija kerää ympärilleen porukkaa. Niin kuin häkki on täynnä lintua, niin heidän huoneensa on petosta täynnä. Petoksella kerätään sitä porukkaa niin kuin ympärille. Meidän tarkoitus ei ole kerätä itsemme ympärille mitään. Ja tietenkin meidän tarkoitus on elää puhtauden pyhyydessä. Ja se keskipiste on Jeesus, Jumala, Jumalan sana, ei ihminen. Ja sitten tässä sanotaan, että ovat tulleet lihaviksi ja kiiltäviksi. Niin tässä nyt, miten mä sen sanoisin? Tässä tarkoitetaan tavallaan sitä, että he on nauttinut siitä hyvästä huolenpidosta, mikä Jumala on antanut heille, mitä hän on saanut joskus. Ja sitten he on tullut siitä lihaviksi ja sitten he on lähtenyt synnillä ruokkimaan itseä, siellä turvonnut ja paisunnut hengellisesti. Ja sitten myös käyvät heidän häijyt puheensa yli kaiken määrän. Eli ihminen, joka alkaa puhumaan häijyä ja panettelee, vääristelee, valehtelee veljistään, sisaristaan, ne menee yli määrän, ne menee ihan mahdottomiin sfääreihin. Sä voit tänä päivänä seurata vähän. Tai sun tarvitsee seurata, sä näet, että uskovien keskuudessa on uskomattomia väitteitä toinen toisistaan. En viitsi toistaa ja kertoa niitä, että mitä on nähnyt. Ne ei ansaitse sitä, että mä kertoisin sellaisia asioita. Pysytään tässä Jumalan sanassa. Ja sitten kun on tällainen ylpeys ja sitten kun on tämmöinen panettelu uskovaisenkin sydämessä, niin he eivät aja orpojen asiaa niin, että orvot voittaisi ja pääsisi eteenpäin. Eivätkä hanki köyhille oikeutta. Toisin sanoen, ne ei käytännössä palvele rakkauden palveluksessa Jumalaa kohtaan, lähimmäisiä kohtaan. Vaan ne vaan väijyy ja vaanii ja koko aika keskittyy vaan niin kuin valheilla panettelulla mustamaalaamaan jotakin sisarta ja veljiä. Se on se, mitä he tekevät. Tämä on liian pelottavaa tähän aikaan. Valtava määrä on tällaista panettelua tässä ajassa. Ja sen takia mä koin, että ainakin mun sydämelle Herra puhui näitä asioita. Kukaan meistä ei ole toinen toisiaan parempi, mutta meidän tulee olla aralla tunnolla Herran edessä. Tämä on todella vaikeaa aikaa ja meidän ei tulisi olla missään tekemisissä tällaisten asioiden kanssa. Mutta mennään eteenpäin. Jumala sanoo, enkö minä näistä tällaisista rankaisisi, sanoo Herra. Eikä minun sieluni kostaisi tämän kaltaiselle kansalle. Varmasti tekee. Kuuntele tarkkaan, mitä sanoo. Jumalan armosta en ole kovin pitkään saanut uskos olla, mutta 32 vuotta on nytten tullut Jumalan armosta. Ja vähän yli. Niin tiedätkö mitä? Mä olen nähnyt, en ala sen yksilöimään enempää, mä oon nähnyt paljon sellaisia asioita, missä jollakin paikkakunnalla joku uskovainen tekee vääryyttä toisille uskoville tai jollekin, sisarelle veljelle. Tiedätkö mitä? Jumala on tuominut sen väärintekijän, mutta
kun Jumala on tuominut sen välillä aika rajustikin. Ja tiedätkö mitä? Joskus on mennyt 10-20 vuotta ylikin, kun se tuomio on tullut. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että Jumala on äärimmäisen pitkämielinen myös tuomioissa, on armahtava ja kutsuu parannukseen. Mutta jos sitä parannusta ei tule, niin silloin Jumala rankaisee ja tuomitsee väärintekijän. Ja nyt jotakin voi pelottaa, että tämä on aika erikoinen opetus. Tämä on Jumalan sanan opetusta ja miten Jumala toimii. Koska jos Jumala ei tuomitsisi niitä väärintekijöitä, niin arvaa mitä se tarkoittaisi. Jumala sallisi, että valehellaan ja sitten lyödään sisaria veljiä. Anastetaan niiden omaisuus, hakataan ne henkisesti, tehdään kaikella tavalla pahaa. Jumala sallisi sen kaiken, jos hän ei tuomitsisi. Mutta hän ei ole sellainen Jumala, että hän sallii ja hyväksyy vääryyden ja valheen ja vilpin, vaan hän tulee tuomitsemaan. Ja sitten toivon mukaan tässä tilaisuudessa, missä nyt puhun, uskon ja toivon, että olisi sellaisia ihmisiä, jotka näin toimii. Mutta se, joka kuuntelee tätä videolta, niin jos sä tunnistat itsessäsi sitä, että sä panettelet, vilpillisesti vääristelet, sä valehtelet ja jahtaat sisaria veljiä, niin sä joudut Jumalan tuomion alle. Ja sit sä ajatellut sitä, että tässä on 10-20 vuotta mennyt, mitä ei ole tapahtunut. Sen takia, kun Jumala on pitkämielinen armollinen, mutta ennemmin tai myöhemmin hän tuo sen tuomion. Ja mä oon nähnyt monen uskovaisen kohtavan Jumalan tuomion. On mennyt 10-20 vuotta, yli 20 vuotta. Ja se tuomio on tullut ikävistä asioista, mitä on tehty. Elikkä nämä on aika vakavia asioita, me ei saataisi tehdä näin. Ja sitten ne ihmiset, joita lyödään, niin ne ei saa rukoilla sitä, että tuomitse Jumala. Vaan meidän tulee tietää, että näin tulee tapahtua. Mutta me ei saada sanoa nyt tuomitse pian. Ei, vaan meidän tulee niinku rakastaa heitä ja rukoilla pikemminkin, että he nöyrtyisi ja armahtaisi, että voi kun ei joutuisi kohtaamaan Jumalan tuomiota. Se on se, mitä Jumala haluaa, että me toimimme ja rukoilemme. Ja sitten kauheita ja pöyristyttäviä tapahtuu maassa, sanoo Raamattu. Tarkoitti siellä Israelin kansan keskuudessa. Profeetat ennustavat valhetta. Ja papit hallitsevat yksissä neuvoin heidän kanssaan. Ja sitä minun kansani rakastaa. Katsotaan ihan lyhkäisesti tätä, mitä tässä sanotaan. Elikkä profeetat profetoi valheita. Valehtelee sellaisia korvasyyhyn miellyttäviä asioita kansalle. Ja sitten Raamattu sanoo, että papit, joiden piti opettaa ja palvella, niin he hallitsevat yksissä neuvoin näiden väärien profeettojen kanssa. Ja sitten tässä sanotaan, sitä minun kansani rakastaa. Valhetta. Arvaa, minkä takia Israelin kansa, ne jotka oli poikennut pois Jumalasta, rakasti valhetta. Koska heillä oli enää näkökyky Jumalan totuuteen, hyvyyteen, armoon ja rakkauteen. Silloin kun sä käännyt pois Jumalan armosta, rakkaudesta, totuudesta, niin silloin sä jäät synnillisten ominaisuuksien varaan. Ja silloin sun liha vaan tavoittelee sitten synnillisten asioiden, lihallisuuden kautta asioita. Ja silloin ollaan väärässä suunnassa. Ja silloin rakastetaan vaan valhetta, niin kuin Raamattu sanoo selkeästi. Silloin valhe on vaan se, mitä ihminen haluaa. Ja sitten se suuttuu, jos joku kertoo sille totuuden. Mutta sekin on hyvä, että joskus suuttuessa voi myöhemmin vaikka muuttua. Mutta mennään eteenpäin. Luukas 18.8. Tähän kohtaan koin, että Jumalan pyhä henki puhui, kun oli rukouksessa Herran Jeesuksen edessä, Isän edessä. Niin tähän kohtaan koin, että Jumalan henki halusi, että Luukas 18.8. Joku voi ajatella, että no se oli vanhan liiton kansaa vaan. Että ne töppäs, mutta katos mitä Jeesus sanoi. Kun ihmisen poika tulee, eli hän puhuu toisesta tulemuksesta. Löytäneekö hän uskoa maan päältä? Mä oon monta kertaa tuonut tämän tuon lyhkäisesti, että tämä uskoa tarkoittaa, uskoa pitää totena, uskollisuus ja varmuus. Eli toisin sanoen Jeesus tarkoittaa sanoa, että kun hän tulee toisessa tulemuksessaan, se aika, mikä edeltää sitä, on sellaista, että vähemmän on sitä uskoa, joka käytännössä ojentautuu rakkauden totuudessa uskomaan Jeesukseen, niin kuin Raamattu opettaa. Enemmin on kaikkea muuta. Enemmin on sellaista uskoa, missä on perinteitä, äärikarsettisia valheita, erilaisia oppeja ja kaikkia. Ja siellä tietysti voi olla sellaista, että jotkut uskoo Jeesuksen veren pelastukseen ihan oikein, mutta sitten sen päälle lähdetään rakentamaan kaiken näköistä
Mutta se on selvä asia, kun Jeesus sanoo näin, että löytäneekö hän uskoa maapalta, kun hän tulee, niin tarkoittaa sitä, että se, miten Jumala puhui tuossa aikaisemmin vanhan liiton kansalle, niin samanlaista tapahtuu tänä päivänä uuden liiton kansan keskuudessa. Mennään tästä eteenpäin. Sananlaskut 12. Se, joka nyt tietoa rakastaa, joka kuritusta rakastaa. Tietoa rakastaa, joka kuritusta rakastaa. Tarkoittaa tietoa sitä niin kuin Jumalan hyvää, Jumalan opetuksia. Ja sellainen, joka rakastaa Jumalaa ja hänen opetusta, hänen hyvyyttänsä, niin se rakastaa kuritusta. Ja tämä kuritus täytyy nyt ymmärtää sellaisena, tarkoittaa sitä, että jos me ollaan väärää suuntaa menossa, niin Jumala oikaisee meitä, antaa sävyysä nuhteen, että me päässään oikeaan suuntaan. Niin sellainen ihminen, joka on, miten mä sen sanoisin, jolla on arka tunto Herran edessä. Ihminen Jumalan armosta, jolla on arka tunto Jumalan edessä, niin se ei pelkää uhdetta, vaan se kiittää siitä, kun uhde tulee, jos se osuu kohdalle, koska hän pääsee hylkäämään asioita, jotka ei kuulu hänelle. Hän pääsee eteenpäin. Sen takia hän rakastaa uhdetta. Ja sitten sanotaan, järjetön se, joka uhdetta vihaa. Se on järjettömyyttä. Ja tiedätkö mitä, panettelijat ja ne, jotka valehtelee, vääristelee sisarii veliilyä, niin ne on tällaisia, elää järjettömyydessä, ne vihaa uhdetta, koska he on eksynyt sellaisen oikeaoppisuuden syntiin, että he on ainoat oikeaoppiset ja he kurittaa lyö muita. Ja he on sormipystys koko ajan, niin kuin me lähdettiin sitä kuvasta katsomaan, muita kohtaa. Mutta se, mikä on mielenkiintoista, moni on sanonut, mäkin sanon sen, mä näytän teille. Että jos joku näyttää tälleen sormella jotakin, niin kattokaa tänne. Yksi sormi osoittaa tonne, monta osoittaa itse. Kolme. Se on muuten aika hyvä niin kuin, ihan oikeasti. Sanotaan uskovien elämässä, jotka toimii tällä tavalla, panettelee, niin se on se sama suhde. Ja usein se voi olla vielä enemmän kuin kolme sormea. Niitä on paljon niitä asioita, jotka pitäisi omassa elämässä laittaa kuntoon ja lopettaa se sormella osoittaminen. Ja sitten tässä sanotaan, että hyvä saa Herran mielisuosion, mutta juonittelijan hän tuomitsee syylliseksi. Eli hyvä tarkoittaa sitä, joka Jumalan armosta, Jumalan voimasta elää Jumalan tahdon mukaan. Niin se elää Herran mielisuosiossa. Ja juonittelijan hän tuomitsee syylliseksi. Totta kai hän tuomitsee, koska hän on rakastava hyvä Jumala. Ja sitten mennään Jaakobin kirjeeseen. 4. luku. Älkää panetelko toisenne veljet, joka veljään panettelee tai veljensä tuomitsee, se panettelee lakia ja tuomitsee lain. Katsotaan, tähän pysäytään hetkeksi. Tämä on tärkeä opetus. Panettelu tarkoittaa sitä, että valhetellaan, vääristellään. Sanotaan joku valheen panettelon kautta mustamaalata jotakin ihmistä. Ei puhuta totta. Valheen panettelon kautta sanotaan, että se opettaa vääristä, tekee sitä. Jos tällä tavalla tehdään, niin mitä Raamattu sanoo? Joka veljään panettelee tai veljensä tuomitsee tällä tavalla. Se panettelee lakia ja tuomitsee lain. Toisin sanoen tarkoittaa sitä Jumalan sanan opetusta, itse Jumala. Kun hän vääryyden vilpissä panettelee, niin hän toimii niin pahasti ja niin väärin, että hän panittelee Jumalan opetusta ja itse lakia Jumalaa vastaan, koska hän toimii väärin. Hän on asettautunut Jumalan asemaan. Jumala on ainoastaan se, joka tuomitsee oikein ja jakaa tuomioita oikein. Jos sinä tuomitset lain, niin et ole lain noudattaa, vaan sen tuomari. Silloin kun ihminen lähtee valheella ja vääryydellä tuomaan asioita esille, niin tämän Raamatun sanan mukaan se tarkoittaa sitä, että ihminen nousee sen Jumalan sanan opetuksen yläpuolelle. Hänestä tulee tuomari, ikään kuin Jumala, joka tuomaroi ja tuomitsee. Ja sitten Raamattu sanoo, yksi on lainsäätäjä ja tuomari hän, joka voi pelastaa ja hukuttaa. Mutta kuka olet sinä, joka tuomitset lähimmäisesi? Eli nyt tarkoitetaan tällä tuomitsemella sitä, että väärin perustein valheella panetellaan. Kuka olet sinä, joka tuomitset lähimmäisesi? Tällainen tehtävä ei kuulu kenellekään, että valheella panetellaan ja tuomitaan. Jumala tuomitsee ihmisen oikeudenmukaisesti, armon ja totuuden mukaan, ihmisten tekojen mukaan. Ja sitten tulee tärkeä opetus. Kalastalain 6:1. Jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, ja tämä rikkomussana tarkoittaa myös alkutekstissä syntiä, vääryyttä.
Eli jos joku tavataan rikkomuksesta, synnin tekemisestä, vääryydestä, tällaisista, ojentakaa te hengelliset häntä sävyisyyden hengessä. Eli on totta, että me voidaan ymmärtää väärin, on totta, että me voidaan opettaa väärin, ja on totta, että siihen tulee puuttua. Mutta sävyisyyden hengessä, ja sen vaan voi hengellinen ihminen tehdä, joka elää hengellisesti. Raamattu sanoo, hengellisesti häntä sävyisyyden hengessä. Ei vihassa, vääryydessä, vilpissä, ei juonitelle, vaan sävyisyyden hengessä. Tosi tärkeä opetus. Ja sitten ole varlos, että et sinäkin joutuisi kiusauksiin. Eli Raamattu sanoo, että me voidaan kaikki langeta erilaisissa asioissa. Ja sitten se, että jos me ojennetaan jotakin ihmistä, joka on sitten väärä profeetta tai joku sisaraveli, joka on vilpittömyydestä ja huolimatta erehtynyt ymmärtämään asioita väärin joitakin, jos me ei hengellisesti sävyisyyden hengessä nuhdella tätä ihmistä, niin me tehdään syntiä silloin, koska me nuhdellaan lihassa. Raamattu ei kehota ketään lihassa nuhtelemaan. Se on synnin tekemistä. Se on toisen ihmisen aliarvoista, alaspainamista. Ja sitten sananlasku 16. Kelvoton mies kaivaa toiselle onnettomuutta. Hänen huulillaan on kuin polttava tuli. Kavala mies rakentaa riitaa ja panetteli erottaa ystävykset. Mä oon nähnyt tämän monissa eri uskon yhteisöissä, kirkkokunnissa ja niiden ulkopuolella. Sellaisissa, missä on ollut mukana, sellaisissa, missä on ollut mukana. Niin on nähnyt tällaisia asioita, että on tällaisia kavalia, petollisia uskovia, jotka rakentaa riitaa, panettelee, koska he haluaa itse, omaa itseään nostaa ja omaa kunniaa. Ja sitten tämmöinen riidan rakentaja, joka panettelee, tekee sen, minkä mä oon nähnyt. Monta kertaa erottaa ystävykset. Monet uskovaiset on eronnut toisistaan ja loukkaantunut ja tullut toistensa vihamiehiksi sen takia, kun heidän elämäänsä on tullut joku panettelija, joka on alkanut vilpillisesti vääristelemään toista kohtaa valheella. Ja sitten tapahtuu tämä. Tämä on kauhea, hirveä asia. Me kohta nähdään se, että kuinka kamala asia se on, miten Jumala suhtautuu siihen. Ja sitten tässä sanotaan, että ylpeys tuottaa pelkkää riitaa. Sananlasku 13.10. Ylpeys tuottaa pelkkää riitaa. Eli kaikki riida, panettelu, valheen puhuminen, se nousee ylpeyden synnistä. Ylpeä haluaa nostaa itseä ja korottaa itseä. Nöyrä ei korota itseään, vaan Jeesusta. Siksi hän sävyisesti nuhtelee, siksi hän sävyisesti kohtelee sisaria veljiä. Ja viisas on se, joka neuvoja kuulee, koska ylpeä ihminen ei kuuntele oikeita todellisia neuvoja, vaan menee väärään suuntaan. Sitten tulee ikävä asia, mikä voidaan nähdä tässä ajassa. Sanaskut 28.25. Tavara nahne nostaa riidan. Eli ylpeys nostattaa riitaa. Mutta jos sulla tämä maallinen mammona on tärkeämpää kuin Jeesus tai sisaret ja veljet, ja jos himoitsee näitä maallista mammonaa, niin se nostattaa riidan, koska ihminen kokee silloin ihmiset kilpailijoiksi hänen tiellään. Niitä pitää raivata ja sitä omaisuutta pitää kartuttaa ja jopa ryöstää, tiedätkö, toisen omaisuus. Tiedätkö, kuinka paljon, näitä täytyy puhua, mä otan esille, tämä on totta, mitä mä sanon. Tiedätkö, kuinka paljon tässä ajassa uskovaiset ryöstää juonilla, valheella, vilpillä toisten omaisuutta? Maallista mammona, rahaa, taloja, asioita, mitä ne omistaa. Sellaista tapahtuu tänä päivänä. Vilpillä juonitellen otetaan se itselle. Ja silloin, kun se ihminen elää, niin hänen omaisuutensa viedään. Tai sitten, kun se ihminen kuolee, niin sitten se sama peli jatkuu, että jotkut sitten vilpillä ottaa sen itselleen. Nämä on ikäviä asioita. Sananlaskut 6. Mä en ottanut tätä kaikkea, mä oon puhunut tästä monta kertaa, tai otin tämän, mutta en nyt meinaa puhua tätä kokonaisuudessaan. Mä oon puhunut tästä paljon, mutta nyt puhun vähän lyhkäisemmin. Tässä sanotaan, että näitä kuutta Herra vihaa ja seitsemää hänen sielunsa kauhistuu. Tämä kauhistumissana on hebreaksi sellainen sana, jota Jumala käyttää sellaisissa asioissa, kun hänen tuomionsa on tullut maan päälle. Esimerkiksi kun Sodomassa Gomorassa sitten ei autettu lähimmäisiä, mutta sitten Jaakob sanoo, että se tuomion tuli, mikä tuli, iankaikkinen tuli sen takia, kun ne lähti sitten vieraan lihan
seksisyntien perään, eli homoseksuaalinen synti. Ja siitä tuli tuomio, Sodoma ja Gomorra hävitettiin. Raamattu sanoo tästä seitsemästä synnistä, että se on samankaltainen. Se rinnastetaan siihen samaan. Katsotaan, mikä se seitsemäs on. Se on riidan rakentaa veljesten kesken. On se seitsemäs asia, mitä Jumalan sielu kauhistuu. Kuinka paljon tänä päivänä uskovien keskuudessa on riidan rakentajia, jotka erottaa ystävyyksiä, jotka oman ylpeyden kautta sitten valheella vääristelee toisia vastaan. Ja sitten tässä sanotaan, että riidan rakentaa, niin tässä edeltää asioita. Se on ylpeyttä, valhetta, häijyjä juonia punotaan, tehdään pahaa, väärää todistetaan ja valheita puhutaan. Se johtaa riidan rakentamiseen. Riidan rakentaja on sellainen, joka elää siinä, että hän on ylpeä, hän on valheellinen, hän tekee pahaa, hän todistaa väärin, hän puhuu valheita. Ja niiden kautta hän rakentaa riitaa, jopa erottaa ystävykset. Kauhea asia. Ja näistä asioista tulee tietenkin tehdä parannus. Tässä ajassa on valtavan paljon uskovia, jotka toimii tällä tavalla, täysin väärin. Ja sitten Jaakob 3. Tässä ei ole enää pitkästi muistaakseni. Jaakob 3. Kuka on viisas ja ymmärtäväinen teidän joukossanne? Tuokoon hän näkyviin tekonsa hyvällä vaelluksellaan viisauden sävyisyydessä. Elikkä Jumala on ainut viisas, Raamattu sanoo. Mutta me voidaan saada häneltä viisautta. Me voidaan elää Jumalan tahdon mukaan. Me voidaan olla viisaisia käytännössä totuuden rakkaudessa kohdata toinen toisiamme. Arvokkaasti toinen toisiaan kunnioittain. Et tässä sanotaan, että hyvä vaellus viisauden sävyisyydessä. Tulee taas tämä sävyisyys. Että pitää olla sävyisä. Ja sitten sanotaan, että jos teillä on katkera kiivaus, riitaisuus sydämessänne, älkää kerskatko, älkääkä valhetelko totuutta vastaan. Kaikki uskovaiset, ja niitä on paljon tänä päivänä, joilla on katkera kiivaus ja riita sydämessä, jotka puhuu totuudesta tai on puhuvinaa totuudesta, niin Raamattu osoittaa, että he valhettelee totuutta vastaan. Sillä katkeruuden riitaisuudella. He ei vaella totuudessa. Ja sitten Raamattu sanoo, että tämä ei ole se viisaus, joka ylhäältä tulee. Tämä ei ole se viisaus, joka ylhäältä tulee. Ja sitten kattokaa, mikä on tämä katkera kiivaus ja riita sydämessä. Se on maallista, sielullista riivojen viisautta. Se lähde, mistä se tulee pimeyden päämajasta, riivaja hengen. Tämä ei ole mikään kevyt asia. Kaikki tämmöinen panettelu, ylpeys, riita, niin sen lähde on pimeyden päämajassa, riivaa ja henget vaikuttaa. Ja me ymmärretään se, että meillä ei pitäisi olla missään tekemisissä tällaisten asioiden kanssa omassa sydämessämme. Ne pitäisi pysyä kaukana. Missä kiivaus ja riitaisuus on, siellä on epäjärjestys ja kaikkinainen paha meno. Ja sitten sanotaan, että ylhäältä tuleva viisaus, jonka on Jumalan vaikuttamaa, se on puhdas, siinä ei ole vilppi eikä vääryyttä. Ja se on rauhaisa, se on täynnä rauhaa, se on lempeä. Ollaan lempeitä, taipuisia, täynnä laupeutta toisiaan kohtaan, hyviä hedelmiä. Ja vanhurskauden hedelmä kylvetään rauhassa rauhan tekijöille. Joo, tässä ei ole montaa Raamatun kohtaa enää. Sitten mennään tällaiseen ikävään asiaan, josta on puhunut monta kertaa. Matteus 24. Puhutaan, mä en ottanut sitä, mutta Matteus 24 alussa Jeesukselta kysytään, että milloin sä tulet. Mikä on sun tulemuksena tämän maailman aikakauden vaihtumisen merkki? Ja Jeesus kertoo monista merkeistä, mitä tulee tapahtumaan, kun hän tulee. Ja yksi niistä merkeistä on tämä. Tulee paha palvelija, kun Herra viipyy. Herran tulemus on tullut vielä siinä lopun aikana, vähän ennen kuin Jeesus tulee. Tämä paha palvelija sydämessään rupeaa lyömään kanssa palvelijoitaan. Syö ja juopuneiden kanssa. Ja me katsotaan kohta se, tämä syöminen ja juominen, tarkoittaa kaikkein eniten sitä, että nämä on valhehengestä juopuneet. Ja jumalattomat ihmiset on tänä päivänä siinä suuren Babylonin valheen hengessä. Ja sitten uskovat, jotka lähtee sitten siihen suuntaan, niin menee samaan suuntaan. Ja Jeesus sanoo tässä, että paha palvelija syö ja juo juopuneiden kanssa. Joku voi tietysti alkaa juopotteleekin tässä ajassa. Sellaistakin on. Mutta tämä puhuu enemmänkin siitä hengellisestä juopumuksesta. Mutta katsokaa, mitä Jeesus sanoo. Sen palvelen Herra tulee päivänä, jota hän ei odota. Hetkenä, jota hän ei arvaa. Ja sitten sanotaan, määrää hänelle saman osan kuin ulkokullatulle. Se on oleva itku ja hammasten kiristys.
Toisin sanoen Herra Jeesus sanoo, että nämä pahat palvelut, jotka alkaa valheessa vilpissä lyömään, kanssasisari ja uskonveljeni, niin tiedätkö mitä heille tapahtuu? Jeesus sanoo, että kun ei tee parannusta, niin he joutuu iankaikkiseen kadotukseen yhdessä jumalattomien kanssa. Joku sanoi, että nyt tuli liian kovaa puhetta, mutta eipä tullut. Se on Jeesuksen sanoja, mitä Jeesus puhuu ja sanoo. Ja sen takia se on aika vakava asia, että jos on panettelijana, koska sen panettelijan osa ilman parannusta voi olla tämä vakava asia. Ilmestyskirja 17. Puhutaan suuresta portosta, suuresta Babyloniasta, niin kattokaa mitä Raamattu sanoo. Jonka kanssa maan kuninkaat ovat haureutta harjoittaneet, jonka haureuden viinistä maan asukkaat ovat juopuneet. Eli toisin sanoen Jeesus sanoo, että tämä valhe, mikä maailmassa on, myös jumalattomien keskuudessa, ja tämä on täynnä valhetta tämä lopun aika, niin monet uskovaiset sitten, jotka uskonut Jeesukseen, niin ne lähtee näiden jumalattomien niiden valheiden tukemana lyömään kanssasisaria. Ja usein niin, että mä en vitti ottaa esimerkkejä, mutta tässä maailmassa vaikuttaa erilaisia ilmiöitä, asioita, jotka on täysin valheellisesti tehty. Ja ne esitetään hyvinä asioina, mutta ne on täynnä valhetta. Ja sitten, kun sä sanot Jumalan armosta, että tämä on valhetta ja täällä on totuus, niin sitten tämä maailma suuttuu ja ne, jotka sitten uskovina komppaa tätä maailman valhetta, ne suuttuu, ne alkaa hakkaamaan ja lyömään. Tämä on yksi esimerkki vaan tästä, mutta varmasti sisältää sen. Mutta mennään tästä eteenpäin. Sitten tulee ihania Raamatun kohtia. Roomalainen 15. Kärsivällisyys ja lohdutuksen Jumala suokoon teille, että olisit yksimieliset keskenänne Kristuksen Jeesuksen mielen mukaan. Ihan lyhkäisesti tästä. Meidät on kutsuttu elämään Jeesuksen mielen mukaan. Meistä ei voi tulla täydellisiä tässä ajassa, mutta me voidaan kasvaa samalla tavalla ja samaan suuntaan, minkälainen Jeesus oli. Hän oli nöyrä. Hän teki kaikessa isänsä tahdon. Hän oli sävyisä, hän oli armoinen, hän oli rakastava. Hän kertoi totuutta, Jumalan rakkautta. Ja sitten sanotaan näin, että yksimielisesti yhdestä suusta ylistäisitte Jumalaa ja meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Isää. Mitäs tänä päivänä erilaisia uskonsuuntia, vaikka kuinka paljon niitä ulkopuolisia ryhmiä? Kokonaisuudessaan Jumalan seurakunta hajannuksen tilassa ei yksimielisesti yhdestä suusta ylistä Jumalaa, vaan ikään kuin voimakkaasti haluaa erottautua toisista. Ja korostaa sitä, että me ollaan tämä löydetty. Me ollaan oikeaoppisia, noin muut. Tätä se on aika paljon. Ikävä kyllä. Vaikka tietenkin on siellä sellaisia uskovia, jotka ymmärtää, että me ollaan kaikki vajavaisia. Me ollaan kaikki vajavaisia ja ne on samanlaisia sisäriä veljiä kuin me. Mutta jos ei tämmöistä ylpeyttä olisi, tällaista lahkolaisuutta oikeasti, ei olisi tällaisia ryhmiä ja uskonsuuntia niin paljon. Ei niitä enää olisi. Se ylpeys, se oikea oppisuus, lahkolaisuus, se ylläpitää niitä. Mennään eteenpäin. Iisain kannasta puhkeaa virpiä Vesa versoa hänen juuristaan. Puhutaan Daavidista, Daavidin isästä. Ja sitten tämä tietenkin liittyy Jeesukseen. Että sieltä tulee se Vesa, sieltä tulee se jälkiläinen, kun Jumala syntyy lihaksi, Jumala tulee ja syntyy ihmiseksi Herrassa Jeesuksessa. Sieltä tulee se. Hänen päällään on Herran henki. Puhutaan Jeesuksessa, viisauden ymmärryksen henki, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Jeesus oli meille esimerkki siitä, että minkälaisia asioita Jumala haluaa vaikuttaa meissä. Raamattuhan sanoo, että meidän tulee kasvaa kohti Jumalan kuvan kaltaisuutta. Ja Jumala tuli ihmiseksi Jeesuksessa. Ja me nähdään se, mitä Raamattu opettaa. Meidänkin päällä, meidän sisimmässä on Herran henki, Jumalan henki. Ja se on viisautta, se on ymmärrystä, se vaikuttaa sitä. Se ei vaikuta panetteluun, riitaa ja valheita. Se on neuvon ja voiman henki. Se antaa voiman rakastaa, se antaa voimaanpa kärsiä. Siellä on tieto ja siellä on Herran pelon henki, eli Herran kunnioittaminen. Ja sitten Jeesuksessa sanotaan, hän haluaa Herran pelkoa, hän haluaa Herran kunnioittamista. Hän ei tuomitse silmännäältä eikä jaa oikeutta korvakuulolta. Ja tiedätkö mitä? Riidan henki ja panettelu on sellaista, myös tulee tässä esille se aika voimakkaasti. Tuli tuossa mieleen.
kun joku laittaa, panettelee, valehtelee ja vääristelee jostakin uskon sisarista, niin usein ihmiset ei näe vaivaa selvittää, miten se on. Onko se näin? Uskotko sä näin? Oot sä sanonut näin? Oot sä toiminut näin? Vaan heti se uskotaan korvakuulolta. Panettelijat korvakuulon perusteella osallistuu siihen ja levittää sitä valhetta. Jeesus ei toimi näin korvakuulolta. Jos meidän eteen tulee joku asia, että joku on sellainen, niin sun on tehtävä niin, että sun täytyy ottaa yhteyttä siihen henkilöön, jota parjotaan. Mä otan esimerkin, mä vitti nimeä sanoa. Aikoinaan Pohjanmaalla mua varoitettiin eräästä veljestä, että se on hirveä. En vitti sanoa, mutta se on hirveä ihminen. Hirveä uskoinen. Kauhistuttava hirveä. Varo vaaraa. No sitten, kun Jumalan sana sanoo, että niin ei saa toimia, että rukoilin, menin tapaamaan sitä veljeä, niin arvaa, minkälaisen veljen näin. 90-luvun puolessa välissä. Vieläkin on syvällinen yhteys hänen kanssaan. Itse asiassa tänään juttelin hänen kanssaan puhelimessa. Tiedätkö, mitä mä näin ja opin näkemään? Tämä veli oli niin kuin pitkälle päässyt pyhityksessä eteenpäin, rakasti Jumalan totuutta lähimmäisiin, sisäriä veljiin. Toisin kuin ne, jotka varotti. Usein se menee näin. Hän tuomitsee köyhät vanhurskaasti, jakaa oikein oikeuttamaan nöyrille. Surmaa laittoman huultensa henkäyksellä. Tässä olisi paljon asiaa. Tähän mä ihan lyhkäisesti vaan sanon, että joissakin käännöksissä lukee jumalattomat. Se on väärä käännös. Tässä on yksikössä se sana. Mä en nyt muista, mikä sana se oli. Hebreaksi, sen muista sitä hebrean kielistä. Miten se sanotaan? Tuli blackoutti. Mutta se on yksikössä. Ja tässä puhutaan, että Jeesus surmaa laittoman huultensa henkäyksellä. Sitten kun sä meet 2:2, siellä sanotaan, että kun Jeesus tulee, niin hän suunsa, tulemuksensa ja suunsa henkäyksellä surmaa antikristuksen laittoman. Tässä on sama asia. Tämäkin on tosi huono asia, jos tähän laitetaan jumalattomat. Se vääristää koko sen asian ja sen profeetallisuuden. Vanhurskaus on hänen kupettensa vyö ja totuus on hänen lanteetteensa side. Ja tässä on nyt, että meilläkin tulisi olla totuutta, vanhurskautta ja kaikkea, mitä tässä on. Tosi meistä ei tule täydellisiä, mutta Jeesus on se esimerkki, mihin meidän tulee Jumalan kuvina kasvaa Jumalan armosta. Siihen ei kuulu mikään vilppi, panettelu, vääristely. Ja sitten tulee kaksi viimeistä Raamatun kohtaa. Efesolaisen 2.16. Tässä puhutaan pakanoista. Juutalaisista ja pakanoista tässä puhutaan. Mutta mä laitan tähän sellaisen näkökulman, että yhdessä ruumissa sovitti Jumalan kanssa ristin kautta. Kaikki Jumalan lapset Jeesus on yhdessä omassa ruumiissaan sovittanut ristillä Jumalan kanssa ristin kautta. Ja sitten hän kuoli ja nousi kuolleista. Ja kun hän kuoli ja nousi kuolleista, niin tiedätkö mitä? Tämä Jeesuksen veren sovitustyö, risti, syntien anteeksiantamus, yhteys Jumalaan pelastukseksi, pyhitykseksi, niin tiedätkö mitä? Se poistaa vihollisuuden. Ja se poistaa vihollisuuden Jumalan ihmisen välillä, koska ihminen syntisenä jumalattomuuden tilassa on Jumalan vihollinen. Se poistuu. Ja sitten poistuu eri ihmisten ryhmien välillä vihollisuus, pakanoille ja juutalaisten. Ja sitten poistuu sisältä ja veljien välillä kaikki riita ja kaikki, tiedätkö, niin kuin vihollisuus. Mutta panettelijat on vihollisia. Tai sanotaan, että panettelijoilla on vihollisia. Ja ne viholliset on heille niitä, joita he sitten ivaa ja pilkkaa. Ja samalla nostaa itseä, korottaa itseä. Tällä tavalla myös panettelija lyö korville. Ja mitä toi Jeesuksen ristin verta, joka poistaa kaiken näköisen vihollisuuden. Sinne ei mahdu minkäännäköistä vihollisuutta. Ja sitten tulee viimeinen Raamatun jae, joka on niin voimallinen. Sanotaan, että tämä on kuva yhdestä ruumiista seurakunnasta. Hän oli omassa ruumiissaan, roikku ristillä, vuodatti verensä, kuoli meidän puolesta. Tässä painotetaan, että tämä on yhdessä ruumiissa. Hän sovitti kaikki. Että seurakunta voisi olla yksi ruumis, yksi seurakunta. Ei Jeesus sanonut, että menkää, perustakaa puolueita. Olkaa yksi. Ja sitten tässä Raamattu sanoo Kolossaan 3.15. Vallitkoon tai hallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha.
Ja sitten tulee, mitä Raamattu opettaa, sitä pitää aina katsoa. Tämä on mielenkiintoinen. Te olette kutsutut siihen, Kristuksen rauhaa. Ja sitten katsokaa, te olette kutsutut yhdessä ruumiissa, Kristuksen rauhaa. Arvaa, tämä on aika iso jae. Otetaan ihan lyhkäisesti. Mä viimeksi opetin tästä, mä oon useamman kerran opettanut. Otetaan nyt vaan lyhkäisesti. Silloin, kun me ollaan yksi seurakunta, me ei hajannuta, niin meillä on oikeasti todellista keskinäistä rakkautta, kunnioitusta, jossa myös rauha kasvaa, armo, rauha, rakkaus kasvaa, niin kuin Raamattu opettaa muualla. Mutta jos me ollaan lahkohengessä toisiaan vastaan, niin meillä on vihollisuutta, meillä on kaunaa, meillä on jännittettä, meillä on juonia, meillä on lahkolaisuutta, me pidetään itseämme parempina, kun nuo toiset on vähän huonompia, niillä on tuommoisia väärin oppeja. Eli siellä ei voi oikeasti kokea todellista Kristuksen rauhaa. Lahkolaisuudessa, hajaannuksessa et voi oikeasti kokea kokonaisuudessaan Kristuksen rauhaa, koska se lahkohenki tuo sulle jännitteitä ja negatiivisia asioita sun sydämelle. Mutta jos sä oot yhdessä kruumiissa, keskinäinen ykseys vaikuttaa, niin siellä on rakkautta. Ja sitten kukaan ei ole siellä täydellinen, mutta siellä voidaan asiat oikealla tavalla käsitellä ja säilyttää se ykseys. Ja ihan lyhkäisesti sanon sen, että palataan tähän Efesolan 2.16. Jeesus sovitti yhdessä ruumiissa meidän synnit. Monta ruumista ristillä oli. 10, 20, satoja, kymmeniä tuhansia. Kirkkokuntia on maailmassa kymmeniä tuhansia, ellei satoja tuhansia. Erilaisia. Erilaisia seurakuntia, niin sanotusti. Mitä Raamattu sanoo? Jeesus oli yhdessä omassa ruumiissaan ristinpuulla sovitti. Hajaannus on tosi paha asia. Ja tähän loppuun sanoo, että hajaannus myös vaikuttaa panettelemista. Kun seurakunta on hajaannuksessa uskonsuunnissa niiden ulkopuolisissa ryhmissä, niin tämä hajaannus ylläpitää ja vaikuttaa panettelua. Lahkohenki ylpeys saa aikaa sitä. Mutta meidät on sovitettu yhdessä Herran Jeesuksen ruumiissa. Koska me olemme yksi seurakunta ja meidän tulee yksi seurakunta. Me saamme syntimme anteeksi. Ja sitten meidät on kutsuttu tähän Kristuksen yhden seurakunnan Kristusruumiin jäseniksi Jeesuksen veren kautta, hänen ansion kautta. Ja sitten olkaa kiitolliset, sanoo Kolossaan 3.15. Koska se ihminen, joka tietää Jeesuksen veren, Jumalan armon, rakkauden, totuuden, pyhyn merkityksen, niin se on kiitollinen joka päivä. Ja se kiittää Jumalaa joka päivä. Olkaa kaikki siunattuja Herran Jeesuksen nimessä, aamen.